alku kuistaa, joka on nyt siis todellakin mennään tänne päin. Joo. Me ei nyt käydä tätä puistoa läpi, koska tämä avataan vasta ensi vuoden syksynä tämän peruskorjauksen jälkeen, mutta tämä nimi on siis tullut siitä, kun peritalo, joka on tässä lähellä, niin nämä kansandemokraattiset liikkeet ehdottivat, että kun Leninin kuolemasta oli kulunut syntymästä 100 vuotta, niin että täällä voisi olla puisto, jonka nimi olisi, tämä oli 70-luvulla. 70, niin tämä sai sitten nimen Leninin puisto. Ja tänne on tuotu joskus 2-3 vuotta sitten jotkut innokkaat ihmiset toivat Leninin näköispään, mutta se sitten valitettavasti poistettiin täältä. Niin, että nimeä ei tulla vaihtamaan täällä just. Että Lenin, hän antoi Suomelle itsenäisyyden, että miksi sitä vaihtamaan. Ja minä uskon, että jos tänne tuotaisi Leninin patsas, niin tästä tulisi turistirysä tästä puistosta. Mutta tämä syntyi puistoksi 60-luvun alussa, kun täällä oli semmoinen puutarhanäyttely. Ja tämä puisto suunnitteli silloin kuuluisa maisema-arkkitehti Maj-Lis Rosenbreyer, josta aika jätti 2003, ja hän on yksi Suomen nimekkäimpiä puutarhataiteilijoita, suunnitellut muun muassa Mäntyniemen ja sen edessä olevat puistot ja satoja muita puistoja, Kultarantaa, kaiken näköistä. Ja hän teki todellakin tälle kalliolle puutarhanäyttelyn, ja sen takia täällä on hyvin paljon erilaisia kasveja. Ja tämä puisto oli aidattu ja suljettiin yöksi. Jos pysähdytte vaikka sinne risteykseen, niin mä teen teille kohta gallupin. Eli aina 30 vuotta tämä oli todellakin yksi harvoista helsinkiläisistä puistoista, joka suljettiin yöksi. Ja sitten jossain säästöbuumeissa päätettiin, että täällä oli niin paljon niitä arvokkaita kasveja. Sitten päätettiin, että joo, säästetään ja avataan puiston portit, että täällä saa olla jatkuvasti yötä päivää jengiä. Ja sitten kun tämä on vähän tämmöinen syrjäinen puisto, niin tänne tuli paljon kaikennäköistä. Täältä löytyi huumeruiskuja ja vaikka mitä. Ja nyt tämän puiston aidat on uusittu ja tänne on jätetty mahdollisuus, että tämä voitaisiin sulkea uudestaan yöksi, että tässä tulisi semmoinen Helsingin kasviaarreaitta. Tämä peruskorjaus tapahtuu Maj-Lis Rosenbreyerin hengessä, että tänne tulee hyvin paljon erilaisia puita, pensaita, perennoita. Ja tuo vesiaihe, joka vuosia oli hyvin huonossa kunnossa, niin se on myös nyt korjattu. Ja näitä 60-luvun tyylisiä liuskekivikäytäviä entisöidään tänne myös. Ja nyt tämmöinen kysymys, että olisiko ihan kamalaa, jos meillä olisi erittäin hieno kasvipuisto, jossa olisi niin satoja eri lajikkeita ja se suljettaisiin kello 11 aamu 7. Olisiko se paha juttu? Kuka kannattaa tällaista? Tämä on fiksua. Ihanaa! Satu, ota kuva. Et oikeasti pitäkää käsiä ylhäällä, koska tästä on hirveästi polemiikkia. Mulle on jotkut asukkaat sanoneet, että tämä puisto alkoi rapistua välittömästi, kun portit avattiin. Tämä on tämmöinen niin kuin ihmeellinen aja, että kun ulkomailla on vaikka miten paljon, Satu on just ollut Hampurissa ja siellä on semmoinen puisto kuin Planten und Blumen, joka suljetaan öisin. Englanti on täynnä puistoja, jotka suljetaan öisin. Niin mitä pahaa siinä olisi, että muuten me ei voida tehdä sellaisia puistoja, kun tiedätte, miten suomalaiset käyttäytyy, kun ne juo alkoholia. Niin ne ei pysy kunnossa. Eikä puistoja ei voi rakentaa, ei ole rahaa, että niitä rakennettaisiin uudestaan. Että mun mielestä Lenin puisto ansaitsi sen statuksen, että tämä olisi kasviharrastajien kohde, niin kuin tämä on ollut aiemmin. Ja tänne voisi vaikka Maj-Lis Rosenbreyerin rintakuvan laittaa johonkin, jos ei sitä Leninin patsasta saada. Ja että olisi tämmöinen niin kuin puutarhataiteellinen kohde. Kiitoksia tästä mielipiteestä. Me viemme sitä eteenpäin, mutta nyt me menemme viimeiseen kohteeseen, eikö vain, että tullaan sitten avajaisiin ensi vuoden syksyllä tähän puistoon. Joo, kauppaneuvos voisi mennä vaikka edessä, niin löydetään sitten siellä meidän viimeinen erittäin mielenkiintoinen kohde.